No niin. 40 minuuttia ja dips tultiin tänne Helsinki-Vantaalle. Näinhän se menee. Joo. Täällä on sitten aikaa odottaa se noin 1,5 tuntia. Tai enää ei tarvitse odottaa kuin vajaa tunti. Varo. Vajaa tunti, mutta kuitenkin niin kyllähän mä tiedän, että tää on väärin matkailtu tää homma. Tästä on ollut aikaisemminkin polemiikkeja ja puhetta. Ja homman nimi on se, että se pitäisi se oma pyörä viedä sinne Müncheniin tai Alpeille tai Dolomiiteille. Se oma, mikä on siellä tallissa. Niin tää on väärin. 5 miinus viekää pois suoraan sanottuna. Et koittakaa nyt ymmärtää, että mä rikon tässä tämmösiä suomalaisen motoristin eettisiä sääntöjä niin sanotusti. Että omalla pyörällä pitäisi mennä niinkö tuosta Turku-Tukholma tai Naantali-Kapellskäri ajaa sitten Ruotsin läpi. Siinä menee se vuorokaus, ajat sinne Travemundeen satamalla Kieppeelle tai sinne Kasselikorkeintaan ja oot sitten yötä siellä. Ja niin tietenkin laivallahan piti olla ensi yksi yö, eka yö. Turku-Tukholman välillä eka yö siinä. Sitten Kasselissa on toisen yö, eli 2,5 vuorokautta oikeastaan voi sanoa näin, niin, tai sitten menet laivalla. Lauttasaaresta menet sinne Travemundeen ja olet 1,5 vuorokautta laivalla, pelaat biljardia siellä tai saunat ja saunat ja saunat ja syöt ja saunat ja nukut, koetat nukkua. Niin tälleenhän se menee niin kuin normaalisti. Sitten tulet yöllä aamuyön puolella sinne Travemundin satamaan ja olet yötä siellä ennen kuin pääset ajamaan, niin tälleenhän se pitäisi niin kuin toimia oikein, niin kuin jos joku haluaa tonne Alpeille tai Dolomiitille tai yleensäkään niin kuin lähtee ajelemaan Saksan teille. No eihän siellä Saksan teilläkään niin mitään ajamista on, kun sehän on jatkuvaa tankkaamista, vessassa käyntiä tankkaamista. Pizzapala ja sitten mennään Aralille taas ja otetaan sitten pizzapala ja tankataan ja taas. Se on 2 tuntia tankki täyteen, 2 tuntia tankki täyteen, 2 tuntia tankki täyteen nukkumaan. 2 tuntia tankki täyteen, 2 tuntia tankki täyteen, veskissä käyteen nukkumaan. Suurin piirtein näin se menee, että tuonne tuli muuten joku hei armeijan kone. Mikä kummajainen, eihän tää Hornetti voi olla. On. Mitä se tänne tulee? Onko taas jotain Venäjän rajalla tapahtunut, että oi voi. No, se on aina semmoista, kun tuolla ollaan tuolla. No. Mutta ei tässä mitään. 8:00 lähtee kone. Kestää lento 2 tuntia 25 minuuttia riippuen vähän tuulien suunnasta ja siellä mä hyppään sitten S-pahanaa sinne sillä junalla, sillä 8:lla tai 1:llä menen sitten sinne Marienkircheni sinne metroasemalle ja sieltä vaihan sitten U-kutoseen metroon ja sitten hyppään semmoiseen junaan kuin 264. Ei se mikään Hornetti muuten ollut. Armeijan kone, mutta ei Hornetti. Että sitten kävelee semmoisen 326 metriä, niin sitten pitäisi olla siellä KTM München Süd liikkeessä ja siellä on Dominik sitten toivottavasti pitämässä puljua auki. Siinä on vaan semmoinen juttu, että jos mä vähän myöhästyn, niin mulla on siis 1,5 tuntia aikaa noin mennä niillä raitioltaan, siis yhteensä 2,5 tuntia joo, mutta jos se tunti tööväytyy siinä, että ne vaihot ei mennä silleen niin kuin passelisti, niin sehän menee kiinni se liike sitten 11:00 ja sit vaan syödään tunti. Eli se on tunnin semmoisella siestalla ja 12:00 mä sitten saan sen kottaraisen alle. Supermoto. Alle 200 kiloa painaa semmonen 104 hevosvoimainen supermoto ja se on niinku viimosen päälle niinku en tykkää. Se oli ainoa vaihtoehto. Ei ollut hirveästi
Mä heräsin liian myöhään, ne pitäisi tehdä ne pyörävaraukset tossa jo silleen niinkö toukokuussa tai milmi huhtikuussa, mutta kun mä tossa vasta niinkö heinäkuussa, mitähän se oli, kun mä rupesin varaamaan sitä, niin eihän se enää sitten onnistunut. Piti ottaa se, minkä saa. Ja tässä käy sitten laukkuja. Ei ole sivulaukkuja, on perälaukkua. Että sen takia mulla on tuo reppu sitten ja noita remmejä, että reppu pannaan satullaan sitten takamatkustajan paikalle. No, Supermoton ominaisuuksia, tämän Kottarais 890 ominaisuuksia on kehuttu kyllä niin, että se on ihan matkapyöräkin, mutta siihen mä en usko kyllä ollenkaan, että se mikä matkapyörä on, mutta sehän sitten nähdään mikä se on. Ainoa probleemi tai huoli, no ei sen mikään huoli eikä probleemi, mulla on kaapeleita tuolla monenlaista adapteria tälleen, niin pitäisi saada virran ulosotto siitä, koska navigaattori mun täytyy saada virtaa jostain samoin tähän tuliliiviin. Elikkä niin mä ite virittelen siihen, jos ei se tonnimik rupee virittelemään sitä mulle sitä virran ulosottoa. Mutta sittenhän kun oot kanavalla, niin näet miten siinä kävi, että sainko mä minkälaisen pelin sieltä. Ja tänäänhän ei sitten ajoa tuu kuin semmonen 175 mutkien kautta. Elikkä C-Fieldistä on varannut sitten etukäteen tämmösen mukava hotelli, mikä on sitten suomalaisella saunalla varustettu. Ja mielenkiintoista tässä on viiden päivän aikana muutenkin se, että mulla on vaan kolme hotellia varattu, kun enempää tarvii. Eli mä yövyn samassa, eli toisessa hotellissa kaksi yötä peräkkäin. Koska aikaisemmin en ole tehnyt silleen, että mä varaisin hotellin etukäteen, mutta täytyy myöntää, että niin jos matka menee niin kuin ja Herra tahtoo ja elämme. Että matka menee silleen niin kuin aikataulussa ja tolleen muutenkin, niin kyllähän se aika vapauttavaa on, kun sulla on yöpaikka tiedossa. Niistä hotellien hinnoista vielä muuten semmonen huomautus tuossa, kun mä Booking.comin kautta varasin nämä kolme hotellia, niin voi hyvänä aika, minkälaisia hintoja siellä on sesonkin nyt päällä nimittäin, niin 150 yhden hengen huoneesta, 250, 350. Että aivan käsittämättömiä, mutta enhän minä nyt semmosia lähde ottaa tietenkään. Eli ekonomin budjetilla kun mennään, niin mun kallein hotelli on 54 euroa. Siis antaa aamiaissa. Kuulit ihan oikein. 54 euroa on, ja edullisimmat oliko 42? 50. Sisältää kaupunkiverot ja muut, ja aamiaisella. Niin ensimmäisessä hotellissa on sauna, ja sitten myös siinä viimeisessä. Joo, tämmöstä näin tällä kertaa. Ja täällähän keli on mitä parhaa, ja nyt siellä on tänään luvattu karmisia pikkasen vesisadetta, ja mä käyn matkalla nimittäin katsoa sitä liitteriä. Tervehtii sitä entistä mun tukikohtapäällikköä niin sanottua, että onko se liiter millä miten voimissaan ja tolpillaan. Sandhorststrasse 4. hän siellä asuu, ja siellä oli pyörä mulla sitten, niin olikohan se kolme eri talvea siellä, että se oli erittäin kätevä paikka käydä sitten visiitillä siinä Italian ja Sveitsin puolella ja muutenkin ajelee sinne, kun Itävallan rajalle hei Karmisista on semmonen 25, ei oo sitäkään. 12 kilometriä taitaa olla lähemmänä. Mutta pysy kanavalla, niin näet sitten mitä tapahtuu ja missä. Moi moi!
No niin. Sevus. Kruskot. Näin vaan löytyi tämä KTM Mission Shoot. Joo. Oikein kottalaisen pesä. Ja Dominic oli tosi ystävällinen. Mä olin täällä 5 minuuttia vaille. Terve vaan. 5 minuuttia vaille olin ja mä olin ihan varma, että no ei varmaan ei pyörää saa, että mitä kun en ollut ajoissa. Sehän menee kiinni 12. Pitää tunnin paussia ja sitten taas aukeaa sitten 1. Mutta ei. Tuolla se on sätkellä, tuolla noin nuori kaveri. Erittäin asiallinen, ystävällinen. Joo, ja niin homma kävi aivan niinku Tromsössä, voisi sanoa tälleen. Ihan meni kaikki etsulleen. Kaikki oli niinku pitää ja ei missään mitään vikaa. Ovessa luki tuo Keslosse, mutta ei se mitään tarkoittanut. Dominic ootti täällä näin ja homma pelasi niinku rock and roll, joku sanois. Ei mitään. Joo, näin se homma toimii ja se vuus Dominic! Siellä se, ei se, nyt välittänyt kuunnella enää. Tämmösen nyt antoi tämmösen, niin kuin mä vähän epäilin ja niin kuin oli puhettakin, että niin, ei voi mitään, ei ole mikään matkapeli sillä lailla, mutta niin supermotolla. Onhan se itävaltalaisvalmistelin tämä Kottarainen edelleenkin, vai tehdäänkö nämäkin jo Kiinassa, en tiedä. En ole perehtynyt, kun ei Kottarainen koskaan silleen napannut, mutta siinä nyt niin kuin näkyy, niin ei ole sitä sivulaukkua, ei takalaukkua, niin kuin oli sovittu. Hinnassa on huomioitu se, eli SMT on tämä ja sehän on Supermoto Touring, tiettävästi. Köykänen kuin heinäsirkka, 199 kiloa tankattuna ja hevosia on sitten 104. Eiköhän se näin ollut. Ajettu on 4500 kilometriä tai jotain ja tässä on monenlaista VP:tä edessä ja on säädettävä täysin niin kuin keula ja koko alusta perää ja kaareapsit on ja huishais. Mä en kaikkia vielä tiedäkään mitä tästä löytyy, mutta tää oli kaikista tärkein. Tämä powersoketti löytyy. Ei tarvi lähteä virittelemään. Mulla oli tuolla johtosarjoja, oli vaikka minkälaisia, oli adaptereita ja vaikka mitä ja plugin plugia ja sitten oli semmoista virittelemää. Mä otin työkalunkin pienen jakarin mukaan. Mä ajattelin, että kun ei sitä varmaan täällä kytketä sitä mun johtosarjaa muuten, niin mä sitten itse näprään tuolla, kun mä pääsin Itävallan puolelle vaikka tänä iltana, jos Herra tahtoo ja elämme. Ne ei mitään. Tämä oli paikallaan tässä. Ja täällä on, niin kuin näkyy, niin Saksan kilvissä, koska Saksassa vielä ollaan. Tämähän on tätä, mitä aluetta tämä nyt olikaan, mä en muista enää, mutta täällä on sitten vaikka ja mitä, kun täältä lähtee siikaa näitä, en minä näitä tiedä eikä kiinnosta, kunhan pääasia on nyt, että mä pääsen menemään eteenpäin ja mitä näistä tietää kukaan näistä. Katsotaan näitä sitten jossain vaiheessa. Pääasiat on tripit nyt ripattu täällä näin, eli nollattu ja tankki on täys ja rengaspainevalvonnat on ja vaikka ja mitä. Navigaattorihan mä iskin tuohon, kun ei sillä ole oikein paikkaa, mutta toki mä voin laittaa sen keskelle näyttöön. Niin sit se pysyy paremmin. Joo, tää on oikein se Kottaraisten pesä. Mä katsoin riemuihin tuossa, että sehän vakionopea säädinkin, mutta eihän se ollut kuin tuossa vaan niin kuin optio. Ei täällä mitään semmoista oo. Trip 1 ja ZS Overdrive ja minä näistä tiedän mitään. Tässä menee varmaan 2 viikkoa, kunhan vilikut löytyy tästä näin ja that's it, se riittää mulle. Ja äänimerkki sitten kun lehmiä tiellä. Näin. Mutta kiva kun oot ollut siellä kanavalla taas ja mä laitan kypärää päälle ja sevus. No ei sekään sano mulle mitään. Kypärää laitan päähän, mä käyn ensin tuossa
pienellä lirulla, kun ei täällä ole veskiä missään. Tai ainakaan ne sanonut, että täällä olisi mitään veskiä, niin käy sinäkin veskissä tai jääkaapilla, niin kohta lähdetään. Kiva, moi moi! Tuli saunassa käytyä suomalaisessa saunassa täällä Seefeldissä. Mennään vaikka kohta kattoo, jos ette muuten usko. Täällä on ihan oikea Finnish sauna. Aivan mahtava hotelli. On aivan mahtava hotelli ja halpa. 54 euroa. Saunallinen hotelli. Hissit ja kaikki. Mut mennään sit rappusia pitkin. Siis hissit ja sit tommonen wellness saunaosasto. Siinä on kolme saunaa. Mennään kattoo. Mennäänpäs kattoo nyt sitä saunaosastoa. Kun te ette kuitenkaan usko muuten, että onko täällä suomalaista saunaa. Siellä on siis kolme saunaa. Let's see. Bueno. Wellness. Ja täällä. Täällä on ensinnäkin towels. Luki luki. Täällä on tuoksuöljyt. Luki luki. Sieltä voi ottaa pihkahajua. Tai kevään kukkashajuja tai tämmösiä tuoksuja. Täällä on sitten kukkasia. Täällä on tämmöstä. Tämmöstä. Täällä on juomia. Juotavat on tuolla. Täällä on... No infrapunasaunalla ei kukaan tee mitään. Tää on ihan humpuukia tää tämmönen. Mut on täällä tämmönenkin. Sitten täällä on tämmösiä hierovia suihkuja täällä. Sitten täällä on tuota tämmönen...
No se oli hierontajuttu se. Sitten on tämmönen aromasauna. Täällä on tämmönen eukalyptuksen tuoksu. Täällä oli juotavat. Mä join tota keltaista tommosta noin. Täällä on sitten tämmöset loikoilujutut tämmöset näin täällä. Täällä on sitten tämmöset. Sitten kesällä nää aukeaa nää ikkunat kaikki tästä näin auki. Siitä näkyy Nurmikkorinne, hieno maisema, vuoret siellä. Isoja vuoria, maisemia. Täällä on tietysti suihkut sitten. Täällä on hieromat suihkut, tämmöset näin. Ylhäältä, alhaalta, keskeltä ja joka paikasta hieroo. Täällä on se tavallinen suihku, standardisuihku täällä tietysti. Ja tuli niin kuumaa vettä, että voi olla, että ei niin kuin voi olla. Ja täällä. Finnische sauna. Ja täällä. Ja täällä on oikein löylykiuru. Mä heitin tänne siis kiukaalle vettä. Täällä mä makoilin täällä näin. Varmaan puoli tuntia, niin kuunnelkaapas. Tää on ihan niinkö... Ihan toimii. Joo. Että ei voisi niinku reissu mahtavammin alkaa, voisi sanoa näin, että vaikka nyt kastuinkin tuossa, no kun en viittinyt niitä kalavoja laittaa niihin ajohousuihin, niin, mutta annoin ne housut, takin, tuliliivit sille Vespan miehelle, niin se vei ne kuivaushuoneeseen. No aamulla ihan kuivat. Joo, ei mitään ongelmaa sitten. Tää on tämmöstä hienoa juttua kyllä, että siellä on vaan nyt aika pimeä, niin täytyy aamulla ottaa uudet kuvaukset täältä sitten. Joo, ei täällä mitään näe tietenkään, kun siellä sataa tilitiliton. Mutta on kyllä joo, kelepaa.